No niin, ja tervetuloa taas tänne Hardcore Jogboxin hullumaailmaan. Joo, viime kerralla oltiin siellä maan uumenissa vähän hakkaamassa tuota kiveä ja kaikkea hullua etsimässä timanttia. Tein tuossa 2 iron pickaxea ja tälleen näin. Voitais tehdä tämmönen hattu vielä tuohon noin. Iron helmet. Joo, ei puutu enää pöksyt. Noin kyllä voitais pistää noin kullat tonne sulamaan. Nyt otetaan sitä puuta mukaan muuten. Noin. Pistetään toi tonne noin. Stikkemmin tarvitaan, otetaan puu mukaan. Jeps. Voitais kyllä ottaa yksi stäkki cobblestonekin ihan tolleen muuten vaan. Tehäs muuten vähän torgenia ennen kuin lähdetään. Noin. Mistä sä oot chickeni takas? Eiku hitto. Otetaan ruokaa. Eiku mullahan on tuolla pihvi. Juu, ne varmaan riittää. Juu, sit mennään. Siinä on joku sanon turpa. Tähän voitais kyllä tehdä ovi. Ja tommonen crafting table. Tuohon nurkkaan vaikka. Ettei tänne vaan tukkaa hullu örde sisään ja yllätä meitä. Toski kyllä voi tulla örkeä kimppuun. Pistää siihen. Vaikka noin. Mä luulen, että me tuolta... Mitä hitto? Ai, siinä on toi tortsi. Luulen, että täällä on alakerrassa nyt kaivella vähän enemmän. Etetään sitä timanttia. Sellainen. Hetkinen, joo. Jatketaan matkaa maan uomenissa. Ei ollut mörköä tullut tänne. Se on hyvä. No, mitä hittoa? Nyt jumittaa. Ei jumita enää. Ehkä vähän. Okei, chestit on allukettu. Ehkä vissiin tuli yö tuli yläkertaan. Joo. Sit vaan hakataan eteenpäin ja toivottavasti ei laavaa tuu hirveesti eteen. Tai itse asiassa pitäis kyllä löytää sitä laavaa. Laavan ympäri nimittäin on aika hyvin sitä timanttia yleensä. Missä ei kyllä kuulu laavan ääniä. Käännetään tänne päin. Hetkinen. Nyt ei kuulu mitään. No saadaanpa kiveä ainakin. Voidaan tehdä joku hullu linna ja kaikkea. Siisti. Aina vaan joku linna. Pistäis vähän valoa taas kansalle. Mörkö näkyy tuolla kartassa. Ja graveli. No eikö nyt löydy? Koali. Mä en tarvii koalia nyt, kiitos. Minä haluan timanttia. Tuhansia timantteja. Hitto, kun olisi pokkaa, niin menisi sinne piraattilaivaan. Lentokoneensa. Mut kun ei oo. En halua kuolla. Muuten tulee kovin lyhyt hardcore jogbox-sarja. No hemmetti. No mennään tänne päin. Menemme tänne päin tällä kertaa. Varmaan mennyt joku 1000 timantin ohjaa.
Kaikki vaan trollailee silleen. Hehehe. Siinä on redstone. Se on aina hyvä merkki. Tänne on laavasta. Ja sitähän on jossain tää. Kun tulee naamalle. Pitää pitää etäisyyttä. Tuo suunnassa. Olisiko jopa yläpuolella? No ei oo tossa ainakaan ihan vieressä. Jes. Redstone ja... Ei tähän mitään. Ainakaan vielä. Käydään tsiikaan tää päin. Nyt haluaisin löytää ton laava. No jos eihän tässä vieressä. Missä on? Kyllä se nyt jossain tässä. Kohta tulee kyllä laava niskaan. Joo, sieltä! Moi. Okei. Okei, elikkä yläpuolelle. Ei mennä sinne. Joo, jatketaan tässä vähän aikaa matkaa. Mitä hittoa, missä mä oon? Täältä näin. Hui helvetti. En säikähtänyt. Rautaa. Se on ihan jees. Noin. Mennäs tästä vähän ylöspäin. Tuonne vaikka 16. Mennä 15. Missä ne tortsi tohon noin? On nyt vaikeeta löytää yksi timantti. Tai yksi, mä olen 1000 timanttia. Joo, siellä on graveli. Oliks tuo päin? No. Just joo, voi helvetti. No ainakin rautaa löytyy, se on ihan jees. Saadaan pöksyt vielä. Sit voidaan ehkä lähteä sekoille. Joo, kivoja ääni kuuluu, ihan jees. Ja graveli. No mennään sen läpi. Nyt kuuluu. Joo, nyt on tässä laavaissa. Olisiko täällä? Joo, jossain tuolla. Nyt kuuluu ihan saadaan käy silleen, että saadaan tota... Hakku rikki, niin siinä on timantti. Oh, come on. Give me some diamonds. Joo, tästä tulee näköjään tämmönen vähän kaiveluepisodeissa, että mikä siellä oli. Tollainen. No se antaa meille valoa, ei tuossa pois. Ja kive on taas jo. Ostikohan ne kyläläiset kiveä? En tiedä. Ai hitto! Sit kun saadaan tota... Nyt löytyy kumista. Niin, sit kun saadaan tota... Muutama helapalki vielä, niin voitais mennä sinne, mistä spawnattiin. Siellä oli se yksi torni, niin sieltä voisit käydä tuikkaa turpan täjiin. Ja sieltä löytyy sitten kanssa tota... Sieltä löytyy noita... Hyvät säkällä semmosia aseita. Semmonen Norman Broadsword, jos aika kova. Lapisi ja kultaa. Onks nyt tullut rauta? Ei rautu kuin tota timantti. Mutko ei tullu?
Joo, kohta että se voitaisiin tehdä joku uuni johonkin ja sulattanut meitä rautoja, niin tehdään siinä ne pöksyt sitten samalla. Tuki taas toi tosta. Jos saadaan sieltä, niin joo. Tähän tähän semmonen pikku peissi. Tähän crafting table. Tuohon noin, heittää sinne vähän cobblestonea. Teemme furnasen ja heittää se tohon noin ja heittää koalia sinne ja pistää rautaa sulamaan. Sitten katsotaan lähteekö nää ikinä pois tästä. Mene pois, kiitos. Hui hitto, vähän latas. Miksi sinä et lähde pois? No, käy se noinkin. Siellä oli vain koali. Ei ollut timantti. Olisiko meillä täällä jo 3? Monta siihen meni? 3, 7. Eli muutama vielä. Venataan näitä pöksyt sit siitä, niin lähdetään taas eteenpäin. Tonne päin. Vai tänne päin. Mennään tonne. Missä päässä kylis? Jossain täällä. Voitais kyllä sulattaa vähän enemmänkin noita. Niissä ollaan tehty lisää noita tortseja. Ei tortseja kuin mitä nää. Noita. Pikäkseen. Tehdään yksi. Tehdään pari noita stikkejä tosta. No, kiitos. No, jatketaan matkaa. Mennään tänne päin. Oh yeah. Päästäänkö me täältä ikinä pois? Kai me täältä tietenkin päästä. Kaivetaan ylöspäin, jos ei muuta. On kyllä aika huono munkin käynyt, ettei ole yhtään timanttiin törmätty vielä. No kyllä, kai niitä vielä joskus löytyy. Jos ei kohta löydy, niin sit lähdetään menemään. Lähdetään expaamaan ja sillä. Mitäs tossa rauta? No sitähän löytyy. Kaivetaan tonne onkin 410 tämäkin. Hetkinen, mennäks? En mä tiedä. Hei, mikäs täällä on? Jokulainen luola. Mitäkö mä jänskettä? Täällä on rauta. Hitto, kun joku hyppää tuon kohta niskaan vähän, mä huudan. Sillä niinku aika vähän vihollisia kyllä. Ei oo näkynyt vielä yhtään tota creeperi. Eikä yhtään tollaista niinku jouskari. Kun näissä yleensä niitä on niinku ihan hitosti. No ehkä sieltä joku hyppää kohta niskaan. Vähän nyt jännittää.
Mitäs hittoa? Ei täällä niinku vihollisesti ollenkaan. No, aika hardcore. Ei haittaa niinku pätkääkään. Kyllä se kohti joku hyppää ihan saleniskaan. Huh. Mennäpä sinne ylös. Kiitos. Joo, en varmaan mene tonne. Rupes vähän jänskettää. Jep. Ehkä me suunnataan takaisin sinne himpeen. Himpeen päin ja vedetään tosiaan yksi kana. Kana poskeen. Löydetäänkö me vielä sinne himaan? Ehkä. No ei pitäisi olla vaikea olla suoraan vaan kaivettyä. Niin. Toi kyllä vähän häiritsee, kun vihollisia tullut yhtään vastaavia. Tai on tullut yläkerrastolla, mutta ei tää niinku luolissa. Tosi emme kyllä missään hirveän isoissa luolissa olla käyty edes vielä. Että kyllä ne varmaan sieltä jossain vaiheessa vielä ilmoittaa itsestä. Viimeistään silloin kun ollaan nukkumassa jossain sängyssä ja creeperi ilmestyy yhtäkkiä siihen viereen. Jysähtää siinä, niin. Siellä ei ole mitään. Tähän pitäisi tehdä rappuset. Ei tarvitsisi hyppiä. Onko tää muuten yö vai päivä? No, ehkä se selvii kohta. Siellä on päivä. Ihan jees. Juu. Sillai. Jätetään tää episode tähän näin. Vedetään seuraavalla kerralla. Käydään vähän ekspaamassa jossain. Toi kyllä houkuttelisi niin hitosti, mutta hitto kun siellä tulee turpaa. Siinä on niin hullu jengi. Varsinkin tuolla keolassa, vai oliko se tuo perässä, niin siellä on se. Eikö se tässä ole tuo perällä? Se on se kapteeni. Kapteeni koukku, niin se tuikkaa aika täysin turpa. Joo. Mutta ei mitään. Jätetään tätä tähän näin ja jatketaan ensi kerralla lisää. Mä tässä vaikka jaksojen välissä vähän sulattelin rautaa ja tälleen näin. Sitä näköjään onkin tuolla ihan kivasti. Joo. Ei mitään. Jätetään tätä näin ja jatketaan ensi kerralla. Moro moro. Joo.